Moi, mä oon Terhi Hirvikorpi. Mä oon täällä Kivan ständillä. Täällä lennetetään koptereita ja tutkitaan betonia ja tehdään kaikkea kivaa asiakkaille tänne teollisuuspuolelle. Meillä on Energia 2018 messut ja tässä takana on meidän kiva ständi. Nyt on vielä vähän hiljasta tuossa aina. Silloin täällä kun kopteri pörähtää käyntiin, niin meillä on aika paljon parempi yleisö täällä. Hyvä fiilis on ollut. Asiakkaat ovat tosi kiinnostuneita ja paljon ollaan saatu hyviä liidejä. Ihan hyvä meininki on ollut.